Mä pääsin toteuttamaan mun kesän hiushaaveet Blondifyn Vilman penkkiin. Mun toiveena oli mahdollisimman vaalea lopputulos, koska kuten voi huomata, mun oma hius oli jo tommonen aika lämmin ja aika tommonen tumma blondi. Me lähdettiinkin tekemään tosi tiheesti raitaa, eli tehtiin Blondify Special Highlightsilla mulle mahdollisimman vaalea lopputulos. Kun me oltiin raidotuksen kanssa valmiita, mä pääsin pesupaikalle, jossa mulle tehtiin K18-hoito, metallin poisto sekä myös korostaa uutta vaaleata luukkia Scandinavian Hairline vaalennus. Musta on aina ihan parasta olla kampaajalla täällä pesupaikalla, koska tässä saa samalla ihanan päähieronnan. Kun me oltiin sitten lopulta valmiita, mä olin siis aivan todella hämmästynyt siitä, että kuinka me saatiin tällä raidotustekniikalla ihan supervaalea lopputulos. Mä en olisi voinut kuvitellakaan, että Vilma osasi tehdä näin upeat kesähiukset mulle, ja mä voin sanoa, että tällä hetkellä nämä on ihan unelmat.